Olen erityisesti tämän hankkeen myötä miettinyt, että minkälaisia edellytyksiä museoalalla on luonnon monimuotoisuuden edistämiselle. Meillähän paikallismuseot toimii sekä maaseutuympäristöissä että kaupunkiympäristöissä. Tosi monilla museoillahan on usein suuria leikattuja nurmikenttiä, nehän on biologisesti todella köyhiä, että pelkästään jättämällä niitä ikään kuin vähän hoitamatta silleen kevyesti ainakin, niin sillä voidaan parantaa paljon hyönteisten ja muiden elinolosuhteita. Mutta sitten lisäksi on monia museoita, ja tässä erityisesti paikallismuseoita, joilla on hallussaan ihan niin kuin perinnemaisemia, vanhoja maatiloja ja muita, ja niillähän on tosi paljon uhanalaisia ympäristöjä uhanalaisille eliöille, ja niitä täytyy hoitaa tietyllä tavalla, niitä perinnebiotooppeja. Niistä museot voi sitten välittää tietoa yleisölle, että näin hoidamme näitä perinneympäristöjä ja parannetaan sitä monimuotoisuutta. Kyllä vaan, ja meillä varsinkin Meritalon museossa, joka sijaitsee Salon kaupungin ytimessä, Salon keskustassa, vanhassa Moision puutalokaupungin osassa, niin ollaan erityisesti huomattu, miten hoidettu ja ennallistettu puutarha tuo semmoista lisäarvoa koko kaupungin osalle. Ja me voidaan sitten samalla opettaja näyttää, että miten kukin sillä omalla pihallaan voi toimia niin, että se biodiversiteetti lisääntyy myös kaupunkialueella. Me Liedossa niin me perustettiin semmoinen pieni biodiversiteettialue aivan siihen Liedon kaupungin ydinkeskustan tuntumaan yhdessä Liedon kaupungin puutarhatoimen kanssa. Ja se oli yllättävää, että se ei herättänytkään aina niin positiivisia ajatuksia kaupunkilaisissa. Et toki luonnon ystävät olivat aivan haltioissaan, että voidaan niin kuin tämmöistä hallittua hoitamattomuutta näyttää ja esittää. Ja kertoo ihmisille, että miksi pitää olla myöskin tämmöistä hoitamatonta aluetta ihan täysin. Sitten vaikka hoitamattomuus voi herättää reaktioita, niin joskus myöskin se hoitaminen silloin, kun se ympäristö sitä vaatii, niin sekin voi herättää reaktioita. Meillä Sagalundin museosäätiön alueella Taalin tehtaalla todettiin olevan tämmöistä hyvin harvinaista kallioketoa, mutta sitä oli valtaamassa tämmöinen kirsikkapuiden kanta. Ja niitä sitten yhtenä hoitotoimenpiteenä poistettiin, että ne kallioketolajit pärjäisivät paremmin, ja se taas herätti joissakin reaktioita, että miten luontoa voi suojella sillä tavalla, että otetaan luontoa pois, mutta joskus se vaatii sen, että ne harvinaisemmat tyypit pystyy menestymään. Ja vieraslajithan ovat tosi vaarallisia näille meidän alkuperäisille kasveillemme. Aurajokilaakso, joka on suojeltua kansallismaisemaa, niin sitähän hoidetaan nimenomaan just vieraslajeja poistamalla. Ja koitetaan saada se alkuperäinen kasvilajisto ja eläimistö sitten säilymään. Me saatiin hyvää yhteistyötä Kemiönsaaren kunnalta, jotka palkkasivat kesätyöntekijöitä nimenomaan ympäristöhoitoon, ja he poistivat vieraslajeja meidän museoalueelta. Se on ollut tärkeä oppi tässä hankkeessa, että meidän museoiden oma osaaminen ei välttämättä riitä, kun ruvetaan puhumaan biodiversiteetti- ja ympäristöasioista, vaan on tärkeää tehdä yhteistyötä niin kuin sen alan asiantuntijoiden kanssa. Meillä Sagalundilla toimittiin niin, että me palkattiin tämmöinen kesäekologi, biologian opiskelija, joka teki kasvilajikartoitusta meidän museoalueella ja totesi, että missä on harvinaisia lajeja, millaista hoitoa ne vaatii, ja laati hoitosuunnitelman, ja sitten myös kirjoitetaan tämmöisiä informaatiokylttejä, joita laitetaan näille museoalueille. Ja siitä saatiin paljon lisää osaamista meidän henkilöstölle, lisää osaamista tietoa viedä eteenpäin yleisölle ja ylipäätään kehitettyä yhteistyötä muiden alojen osaajien kanssa, mitä tässä tarvitaan. Samoin, että meillä tämä puutarhan ennallistaminen ennen kaikkea toi sitten museopuutarhoihin erikoistuneen puutarhurin apuun, ja häneltä me ollaan saatu ihan todella suuri määrä tietoa, jota hän on sitten myös jakanut meidän yleisötapahtumissa, jotka on ollut tosi suosittuja. Ja samoin sitten tämä on poikinut yhteistyön Luonnonvarakeskuksen kanssa, joka sitten taas tuo meille ihan todella hienoa lisäarvoa museona ihan valtakunnallisesti.
Ja me ollaan tehty sitten taas yhdistysten kanssa yhteistyötä paljon, että Härkätien ympäristösuojeluyhdistys, joka toimii Liedon alueella, niin heillä on kontaktit asiantuntijoihin. Et nimenomaan tämän biodiversiteettialueen kohdalla niin tehtiin lintukartoitus ja kasvilajiston kartoitus heidän avullaan. Et se on aivan totta, että meillä museoalan ihmisillä niin meillä ei välttämättä asiantuntemus siitä eikä resurssit. Ja oletteko ajatelleet, että luonnon monimuotoisuus, se on myös kulttuuriperintöä, jonka vaaliminen on museon ydintehtävää?